jalkapallon miesten ykkösessä hyvään nousuvireeseen päässyt PS Kemi joutui tunnustamaan keskiviikkona OPS:n paremmakseen. Kemiläisjoukkue ehti pelata 4 tappiotonta ottelua vaihdettuaan heinäkuun puolivälissä valmentajaa. PS Kemi rakentaa kärsivällisesti organisaatiotaan ja odottaa liigapaikkaa vuonna 2012. Tämä tulee ainakin juttumme toimittajalle selväksi pohjoissuomalaisella suoruudella sanottuna. PS Kemi lähti kovin odotuksin tähän kauteen, mutta pitkä tasapeliputki otteluista, jotka kemiläisten mielestä olisi pitänyt voittaa, johti valmentaja Oleg Brintsevin potkuihin heinäkuun puolivälissä. Kalle Uuskon astuttua peräsimeen alkoi tahti muuttua, tästä esimerkkinä vieraspisteet Porista ja pisteen Ropsilta. Seurajohto kuvasi valmentajan vaihtoa henkisen lukon avaamiseksi joukkueessa. Sehän on aina monien juttujen summa, että jotakin täytyy tehdä ja tämä oli nyt hyvä ratkaisu, että on selvästi onnistunut. Tyytyväisiä olla. No, yksinkertaisia asioita toin pelaamiseen ja sitten harjoitteluun. Eli yksinkertaistettiin kaikkia asioita ja tehtiin semmoinen tila siihen, että oli taas hauska poikien tulla harjoituksiin ja peliin. Ja alkoi nauttia jalkapallosta taas. Se oli se yksinkertainen sekoitus, mitä sinne heitettiin. Kyllä lähdettiin ihan perusjutuista, syöttelystä ja sitten peruspelityylistä. Ja sitten kaikki asiat tehtiin vain yksinkertaisemmin ja vähän paremmin ja huolella. Että monimutkaisuus jätettiin pois. Ja oliko se itsellesi yllätys, että laiva kääntyi näin nopeasti? Ei ollut yllätys, että kyllä mä tiesin kuinka hyviä poikia siinä on, että ei mulle ollut mikään yllätys se, että tietenkin ehkä se vauhti millä tää nyt kääntyy, mutta todellisuus aina kun valmentaja vaihtuu, niin 2-3 peliä aina tämmöistä, jos se onnistuu se vaihdos. Mutta todellisuus me nähdään vähän myöhemmin, että mitä mä itse tuon tähän joukkueeseen, miltä se sitten näyttää vähän myöhemmin, että ei jättää vielä 2-3 peliä sanoa loppukaudesta kumminkaan, mutta antaa se suunnan siihen. Toit yksinkertaisuutta harjoitteluun ja pelaamiseen. Muuttuuko pelisysteemi? Kyllä pelisysteemiäkin yksinkertaistettiin, että tehtiin ihan perusjuttuja sinne, ja varsinkin ulkomaalaiset sai selvän sävelen, mitä hän pitää tehdä kentällä. Könösen tumeen johtajuus nostettiin vielä enemmän esille siihen. Ja se on toiminut tosi hyvin. Kemiläisen jalkapallon lippulaivan tavoitteena oli päästä ykkösessä tällä kaudella 5 parhaan joukkoon. Tasainen sarja luo kuitenkin pienet odotukset jopa karsian paikalle. No pitkässä juoksussa PS Kemin strategiassa Veikkausliiga on. Onko siinä sellainen sana? On. Viimeistään vuonna 2012. Totta kai ollaan valmiina, että ei panna kyllä hantti ollenkaan, jos se tapahtuu. Kuinka suurta budjetin nousua se teidän laskelmien mukaan tietäisi? Jaa, sitäpä ei ole ihan tarkkaan vielä haarukoitu, mutta uskoisin, että tuommoinen 200-250 000 lisää, niin sille pystyisi jo liigakauden vetämään läpi. PS Kemin budjetti on tälle kaudelle ykkösessä 320 000 euroa, joten liigassa kemiläiset aikovat pärjätä runsaan 500 000 euron budjetilla. Huomenna Kemi kohtaa PK 35 ja tulee tarjoamaan sarjakärjen tuntumassa pelaavalle vantaalasryhmälle tiukan vastuksen. Kovaa peli, että kova hyökkäys siellä on ja kovasti taisteleva joukko. Tiukka peli tulos. Kävitte ryöstämässä Porista kuin Kopalta pisteet ja saamieni tietojen mukaan se oli vastaiskupeli. Tuleeko samanlainen PK 35 vastaan? Kyllä varmasti tulee. Englannin valioliigan